Okei, showpaini, story time. Showpainissa, kun on tarkoitus sovitusti vuotaa sitä verta, niin puhutaan bladeaamisesta tai värin ottamisesta. No, vuosi oli 2017, ja mut oli buukattu tonne Ruotsiin Stockholm Wrestling promootiolle painimaan. Oltiin illan pääottelussa Marcos of Manin kanssa semmoisessa kivassa kuin Fans Bring the Weapons Deathmatchissa. Eli oikein niin fanit sai tuoda sinne aseita, tavaroita, mitä me voitiin käyttää aseena toisemme vastaan. Mutta tosiaan alun perin munhan ei ollut tarkoitus edes playdata tässä ottelussa, vaan meitä edeltävässä matsissa yhden tyypin oli tarkoitus playdata, mutta no, sehän tietenkin kusi se koko homma. Hän ei saanut otettua väriä tarpeeksi, ja 5 minuuttia ennen mun matsi alkoi, ja promotori juoksee mulla, Street, homma kusi, sun pitää playdaa, tässä 50 lisää. Mä ajattelin, voi vittu, okei. Aloitetaan matsi, painitaan, hakataan toisimme, mitä hakataan, sitten tulee joku semmonen sopiva spotti, missä tyli mun naama ottaa osumaa, ja mä teen sellaisen pienen, just sellaisella niinku poikkitaitetulla partaterällä, jonka mä olin piilottanut tonne mun käsiteippeihin. Sillä tein ihan pienen vekin tonne niinku hiusrajaan, mikä on niinku se suositeltava spotti. niin. Ja sitten vielä niinku varmuuden varalta mä päätän, että mä teen silleen, että niinku vähän niinku nostataan sitä verenpainetta, niin että varmasti tulee sitä verta. Mä makaan sillä selällä, niin mä kokeilen vähän silleen, okei, hyvä, tulee verta. Mä lähden nousee siitä, niin vittu blöödiä vaan tulee silleen ihan jumalattomasti. Mä ajattelin, että ei herran jumala, nyt meni ehkä vähän överis. Ja paitsi, että just tulee se nostatin sitä verenpainetta, niin monet ei välttämättä edes tiedäkään, että niin tää päänahassakin, otsassakin on yllättävän paljon sellaisia isoja verisuonia, että sellaiseen kun osuu, niin sitä väriä tulee aika hyvä määrä. No, siinäpä sitten painittiin loppumatsi aika lailla puolisokeana, kun silmät oli ihan täynnä verta. Tosiaan, tältä mä niin kuin näytin sinä iltana. Et good times, showpaini!